Ja takana on mini-istunto Brysselissä, jossa muuten äänestettiin Strasbourg-matkailun päättämisestä jälleen kerran suurella enemmistöllä. Ongelma on ikuisuuskysymys varmastikin. Samalla laajentumisoptiot olivat esillä erityisesti Balkanin maiden kohdalla, mutta myös Turkin. Ja jännitteetkin tulivat esille Turkin ja Kyproksen välillä, edellisessä täysistunnossa Kreikan ja Makedonian välillä. Mutta nyt parlamentti hiljentyy pääsiäisen odotukseen. Hiljainen kärsimysviikko on kalenterissa niin sanottu vihreä kotimaan viikko. Parlamentti ottaa hienosti huomioon eri kulttuuriperinteet. Se on sivistynyt ja kulttuuriinstituutio. Ja vastaavasti seuraava täysistunto viikkoa pääsiäisen jälkeen alkaa päivän myöhässä, koska idän jäsenmaat viettävät pääsiäistä vanhan kalenterin mukaan. Kaikki siis yritetään ottaa huomioon. Oikeastaan laskiainenkin, josta pääsiäisen odotus alkoi, oli laitettu vihreäksi viikoksi juuri sen tähden, että kaikki edustajat ja kaikkien kulttuurien ja uskontojen edustajat voisivat tapansa mukaan valmistautua suureen juhlaan. Kristus nousi kuolleista, totisesti nousi. Tuo yli 2000-vuotinen uutinen on tänään täällä 23 kielellä kirjoitettu myös minun pääsiäistervehdykseeni. Lisäsin sinne myös saamen, koska meidän pienten jäsenmaiden on hyvä pitää huolta omista pienistä vähemmistöistämme ja sillä tavalla näyttää esimerkkiä myös suuremmille kumppaneille. Hyvää ja iloista pääsiäistä teille kaikille!